Pikkusen juostaan tässä. Meillä on uimakoulu tuossa. Katsotaan, miten Adolfi tuumaa tuosta kylmästä veestä. Täällä tuossa Reväsvaaran soraamon tuossa, jos on sulanut, että pystyy uimaan. Katsotaan, miten akkuu menee ja menneekö Adolfi kylmään veestä. Adolf! Aku! Ei pelkää kyllä. No niin, topi se pullon tänne. Kuu meinaa mennä ui. No niin, nyt katot. Aku! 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 Aku kyllä ui. No niin, mene siikin. Joo, hyvä aku. Hyvä poika. Hyvä aku. Hyvä. Aku sen kyllä hakkee, kun heitin lähemmäksi. Nyt on aku hihinassa. Katsotaanpa, käypikö Adolfi. Äläpä vee. Adolf! Kyllä mietin, että siihen haluat hakea. Käy hakkee. Adolfi hae, mutta akuu hakkee. No niin, hae. Joo, hyvä poika. Hyvä poika, hyvä. Aku nautti kävi itsekin tuossa rypeämässä. Aku kyllä nautti tuosta uimisesta. Ei ole, vaikka on kylmä. Adolf! Adolf! Hyvä poika! Joo, alkaa näyttämään siltä, että Adolfi on kovemmassa kunnossa kuin akku. Akku! Sulla pitää. Katsotaan, voi pikaku tuossa. Se on kyllä aika uimari, mutta Adolfista en osaa sanoa sitä. Mitä siellä on? Siellä on sammakoita, vaikka kuinka helvetistä. Katso, mennään vielä. Siellä on sammakoita, vaikka kuinka paljon ei jäisi. Kyllä se mennään. No hyvä, että joku mielenkiintoinen. Käypi se omaehtoista ripeämässä. Aku haistelee sammakoita. Aku! Aku! Haettu! Aku! Aku! Hae! Hae! Siinä on sammakon kuin tuokka kuinka paljon. Mitä se on?
Kripöässä ainakin osaat. No mikä? Eikö se tää vessui? Adolf. Te joutta uimaan sinne. Akuun ettei sen näköiseltä, että lähtee. Okay. Joo. Ei paljon tarvitse noin. Mitähän se tuolta pääsee, kun tuolla on jäät? Oliko jäätä? Saa nähdä, miten tuossa käy. No niin, käy hakkeeseen. Adolf. Adolf. Sammakon kutu kiinnostaa kauheasti. Akku, älä mene!